Yhtäkkiä sen hevosen edelle. Älä käänny sen edelle, Sanna. Oi. Ja pieni pidäte. Ja sen jälkeen pohje. Ja uudestaan pidäte. Ja pohje. Oi! Tuli oikein kunnon pidäte. Oi. Vasen ohja. Kaikkea muistaa. Ei voi. Oi. Hyvä. Pidäte. Se lapa karkaa, Sanna. Noi. Hyvä. Hyvä. No taakse. Istu sinne satulaan. Noin. Et sä voi säädä takapäätä mukaan, jollet sä istu. Hyvä. Sivun suuntaisena sen hevosen. Hyvä. Hyvä. Noin rauhassa. Oikein, Sanna. Noin. Ja sit kun sä muistat vielä istuu, etkä mene sinne etukenoon. Sä muistit sen kyllä ennen kuin mä sanoin sen sulle. Mä ajattelin, että pääsee isosti raavaamaan sun veen, ettei Maija ota yhtään kiinni. Ei yhtään. Noin. Katse ylös. Noin. Et se hevosen säkä pysyy ylhäällä. Hyvin, Tiina. Noin. Ja irti. Hyvä. Noin. Ja ravi. Pitää ottaa kintelet tähän sisälle. Joo. Kerran vielä otat. Ja nyt niin kun älä ajattele sitä jarruttamista niin aikaisin, vaan ajattele sitä vähän myöhemmin. Et riittää, että sä siirryt raviin. Eteenpäin. Parempi. Noin. Ja hidastat rauhassa. Aseta, aseta, aseta. Sisäpohjan ympäri. Noin. Hyvä. Noin. Tärkeää on se, Sanna, että sä saat sen taipumaan siinä voltilla. Niin, että se ei heitä pepu ulos. Noin. Et vaikka sä taivutat, niin sun täytyy myös ratsastaa eteen sitä. Noin.